Niin ihmeviritys. Siis professori, miten olisi pieni selvitys? Niin siis sähkö virtaa sisään tuosta reiästä. Se käynnistää tän pyörän mun käden käänteessä, joka puhaltaa käyntiin tuon pienen potkurin ja jatkaa sitten koneistoon tämän moottorin. Se jatkaa tänne, se menee sinne ja se rullaa vaikka minne siinä on autokäin. Se on fiksu vekotin. Aina iloinen, niin talvella kuin kesällä, kun helteet polttavat. Niin aamuisin kuin iltaisin, kun alpit hehkuvat. Vuoristo on sun maailmas.